Hei ja tervetuloa tänne mun vlogiini. Ei oo yksin mun vlogi, vaan oikeastaan tää vlogi on omistettu Saaralle ja Tumelle eli Tuomakselle. He on mun rakkaat ystävät, ketkä on menossa naimisiin tasan vuoden kuluttua. Oikeastaan 360. Hetkinen, monta päivää vuodessa on 364 päivän päästä, mutta tasan vuoden päästä lauantaina. Ja tänään mä päätin siksi aloittaa tämän vlogin. Ja tässä tulee siis, saattaa olla myös vlogin ominaisuuksia siellä täällä. En osaa vielä sanoa, en ole hirveästi miettinyt, saattaa tulla kaiken näköistä. Ja nyt mä halusin vaan avata tämän tähän ja niinku alkaa hypettää tätä hääkuumetta, mikä pikkuhiljaa nousee, kun tajuaa, että oikeasti vuosi on aivan järjettömän lyhyt aika. Niin kohta se on humpsahtanut ja Saara ja Tumi on sanonut tahdon ja you know, kaikkea tapahtuu ja silleen, niin että mä halusin vaan olla nyt tässä vaiheessa liikkeellä ja oikeastaan jännittää, mutta on erittäin innostuneissa tunnelmissa ja on paljon idiksiä ja paljon, niin kun, paljon halua lähteä tekemään ihan parhaita häitä Saaralle ja Tumelle ja siksi mä ensinnäkin nyt tässä ensimmäisessä postauksessa nyt vähän niin kuin haastaisin, ei mitään tyhmiä haasteita, mutta haluaisin, että Tiia, toinen kaaso, sitten voisi pitää pikku tämmöisen vlogi-avauspiikin. Kiitos, palataan.